Meillekin on tulossa tällainen monitilaympäristö. Kerrotko vähän, mitä siihen oikein kuuluu? Joo, eli tämä monitilaympäristö on semmoinen, että meillä on eri työpisteitä sitten ihan tehtävän mukaan voi valita. Jos haluaa niin kun tehdä töitä vaikka yksin tai ryhmässä, niin sitten voi valita sen työpisteen sen mukaan. Eli esimerkiksi täällä edessä, niin tuo vitriini, niin asiakkaat voi mennä sinne työskentelemään. Tehtäviä voi hoitaa sitten eri paikoista ja jos haluaa luottamuksellisia asioita hoitaa, niin sellaisiakin työpisteitä löytyy. Ihan kyllä ihan tehtävän mukaan. Että mähän voin kyllä näyttääkin. Lähdetään kattoon. Tässä on tämä mobiilipiste ja täällä voi sitten niin hyvin työskennellä tiimissä esimerkiksi. Ja täällä voi myös niin puhua vapaasti. Ja jos kaipaa semmoista täysin hiljaista tilaa, niin sitten voi mennä tuonne kirjastoon. Ja siellä pitää olla ihan hiljaa ja kännykätkin pitää olla pois päältä. Eli eri tiloihin on siis eri pelisäännöt? Joo, henkilökunnan kanssa on luotu näitä pelisääntöjä sitten eri tilojen myötä. Käydään vaikka katsomassa. Meillä on tämmöisiä kokoushuoneita sitten eri kokoisia ja joitakin näitä voi sitten varata varausjärjestelmän kautta ja toiset ovat sellaisia, että voi käyttää, jos ne on vapaita. Ja tässä on meidän tämä kahvilatila sitten, että täällä voi istua ja juoda kahvia ja sitten voi olla tuolla kanssa kokoushuoneessa ja työskennellä täällä tässä tuomistotilapuolellakin. Nämä on tosi mukavat ja toimivat nämä tilat. Joo, nämä on tosi viihtyisät. Mutta tähän voitte tulla kokeilemaan. Meillä on semmoinen idea-pilottitila. Ja vaikkapa niin henkilöstöravintolaa käyttää ja neuvottelutiloja ja viikon, kuukauden verran voi käyttää ihan silleen kokeilumielessä. Ja mutta hei, tossahan oli idea. Mielellään tullaan käymään jo kokeilemaan tiloja. Tervetuloa! Kiitos!